eläinlaji, pilkkiä. Miten se on ihana? No joo, kiva kun on tommonen iso ihminen. En pystykään. Mä kyllä jaksa kiivetäkään tosta. Mä heitän jalkasit yli. En. Kato sillä lailla polvitäivet tohon. En. Niin. Mä menen rämpii tuolta perseestä. Sauna once again. Hei Suomi, aina sauna. Mun virtoi nyt täällä. Oikeasti varpaani. Mitä sukat häni? Harja, harava. Tässä on jotain mekaisia. Ja kattohuopaa. Me istuu sinne. Joo. Pyy. Hei, onks sulle vessa? Oh. No, on ulkohuus. Se on aika hieno itse asiassa. Kato tän hymyillä. Kuten aina. Nää randomit saa soittaa joku. Jes, mut mennäänkö ennen kuin poliis saapuu tai jotain muuta vastaavaa? Vai varmaan, että se nipottaja soitti jollekin? Tai sit mä oon vaan Väinö Harhanen. On taas vähän. Ehkä. Mauri. Nikolas. Mauri. No pun intended. Tänään vaan valkoista tässä, niin kuin näkyy siltä. Just lopetit, kun kuvasin. Ei uudestaan moonwalk vai mikä ikinä oli. Mä en näe kun on aurinkoja. Se oli munuvolk. Munuvolk. I see something. Lululululul. Sieltä pyörii joku juttu. Eikä siisti olla tällasen korjaaja. It's over now. Se Mona Lisalla on mikkihiiren korvassa. Se on sitä Disneyä. Disney iskee taiteeseen vai 13. Niin, ei sitä tiedä. Yeah! Mikä toi piippi ääni on? Se on itse tuhojärjestelmä. Mm-hmm. Se tulee liian lähellä, niin pitää rajata. Siellä ei ole kyllä ollut hauskaa kiipeillä. Tää ei kuvasta tarpeeksi. Se oli joku valvontakeskus tai joku. Mm. Ei kun hätäpuhelukeskus. Eikö se ollut se? Ei mitään hänet. Ja tässä Kara katselee mystistä seinää, jossa on paljon tekstiä. Ja ylhäällä on torni. Mitä? Toi näyttää tosi tutulta toi tyyppi tuolla meidän takana. Tyyppi? Niin. Mikä tyyppi? Toi. Tää pari on aika kuvattu! No joo, on. Joo. Totta. Miks tää teidän paskat on siis? No ku... Eihän kun me oltais nähty se tyyppi. Ei siellä ei oo enää ketään. No, äsken se oli siellä. No se on varmaan kiertänyt tuonne talon toiselle puolelle, mennään kattoo.
ei sitä näy missään. Se olisi pitänyt sen ynnäkkiä lähteä. Ei täältä kukaan tullut. Lumessa ei ole mitään jälkiä. Ei siellä ollut mitään. Ei. Mut hei, tiedättekö se? Täällä on aika kirkas. Se oli vaan joku, se oli joku lumiheijastus. Salatissa. Aina jotain lumiheijastuksia, valovirheitä. Mä niin paniikissa. Aina. Mäkin näin sen. No niin, mut se on nyt tarttuvaa. Me saatiin se kameralle. No, sen näkee. Mennä pois. Joo, vois lähteä. Kerran hermot pitää. Masentaa. Mä en halua kävellä viimeisenä. Vaan katsoo. Tulee yhtäkkiä. Yhtä todennäköistä kuin kaikki lumihäiriöt. Ihan oikeesti jotain ihme juttuja, milloin vaan niin. Jos te sivusilmassa näette jotain hahmoa, niin ei se todista mitään vielä. En tiedä, jos näkee molemmilla silmillä. Epäromanttinen paikka jollekin kummituksella. No on se vähän. Mut mitä jos se ei ole kummitus? Mitä jos se ei ole kummitus? Mitä jos ei saa kummitus, kun ei ole alas kummitukseen? Mistä sä tiedät? Mulla on sellainen perstuntuma. Mhm. Mhm.